Hei, tiesithän, että voit kysyä meiltä neuvoa myös verkossa. Ensiksi kerron sinulle, mitä sinä hyödyt tästä palvelusta. Tämä on loistava palvelu erityisesti silloin, jos et pysty asioimaan meillä palveluaikana. Tai jos kirjoittaminen on sinulle luontaisempi juttu. Meidän kirjoittamisen palveluista chatti on nopeampi, mutta jos tahdot taustottaa asiaasi enemmän, niin tämä on siihen parempi väline. Asiantuntijalla on tällöin enemmän aikaa etsiä sinulle tietoa esimerkiksi eri koulutusvaihtoehdoista. Viestillä me voimme jakaa helposti tietoja ja linkkejä sinulle. Hyvää tässä palvelussa on myös se, että tarvittaessa voit jatkaa keskustelua saman asiantuntijan kanssa, kun olet itse ensin makustellut asiaa ja tutustunut siihen tarkemmin. Kannattaa huomioida, että tässä palvelussa emme voi mennä sinun henkilötietoihisi. Sinun kannattaa siis soittaa, jos asia vaatii työnhakutietoihisi tutustumista. Neuvontalomake löytyy koulutusneuvonnan yhteystietosivulta Työmarkkinatorista. Ja laitan suoran linkin yhteystietosivulle tämän videon kuvaukseen. Kun olet esittänyt kysymyksesi meille ja me olemme vastanneet siihen, saat vastauksen sähköpostiisi turvaviestinä. Turvaviesti on luettavissa 30 päivän ajan samalla laitteella, jolla avasit sen ensimmäisen kerran. Jos tahdot palata viestiin vielä myöhemmin, kannattaa tallentaa se itselle. Ei muuta kuin kokeilemaan. Me olemme täällä valmiina vastaamaan.